Villen kurimus. Siellä on muutama äijä ampumassa. Mennäs katsomaan. Ampuu 5 tuntia. Hyvä, Fiatin keulassa on turvapaikka hetkeksi. Yritäs käydä ampumassa sieltä vähän jätkiä. Joutu pakenee. Sitten sieltä sama homma sieltä ja sitten uudestaan sieltä. Ei mitään, housut ylös vaan. Hyvä. Sitten Dugaton keulaa hetkeksi huilailee. Ei tuu yhtään kuulla. Vähän sieltä napsuu. Hyvä. Ja tauko! Pieni tauko tässä välissä. Monta tuli? Paljon. Vähän tuli. Hypärään on tullut muutama. Ja se on niinku siinä. Tää puoli on puhdas perinteisesti. Joo, vähän huilataan. Valmista! Toinen erä! Napsuu, napsuu. Homma seis! Hyväksytty suoritus! Anas Villelle vähän aplodeja, hei! Voi tulla pois! Tää vitusti on. Otiko paljon? Tää aika paljon. Ota nakkilippu. Sä käy sysärin pää. Sysärin pää! Otetaan maskin pois. Hyvä Ville, mä tein yllättävän nopea, kun sä menin syöksyn. Onko muutama? Ai jumala, sä kävit teille millä vitulla se juuri, että niistä vittu 10 kutista, mitä hamutin, 4 tuli muuhun. Se oli juuri. Mutta kun kuti lähti, sä kurkkasit just. Se oli. Niin, tai juuri, että ette vittu miettiä, kehenkä se osu vai ei kohti. Pari peliä vielä. 10 sekuntia! Äskeittää.